77 Jere Hakola, Crowweb.fi ATL. Eli kauhajokelaiset ulkosalla, tää kyllä uusi talo. Uusi äijä, ja nyt otetaan ykköspaikka. Ja siinä oli etunrenkaatkin, kun suora kytkennällä vedettiin lisää vaihdetta, niin 20 senttiä pihalla. Ja kyllä täällä Teropojallakin huuli pyöreänä. Kattellaan kolmospaikalla. On Kusiaisellaan Siuko, Äätsän UA:ta edustava kuljettaja, toinen Äätsän kuljettaja Jalonen on kutospaikalla, vitospaikalla Kardanin kalustoa kyseessä Saarinen. Uusia jo kärjessä, Hakola kakkosella ja nyt on kauhajokelaiset näyttämässä isännän merkkejä tässä lähdössä. Kaksi kauhajokelaista mukana ja ottavat kovimmat sijat. Kolmospaikalla on Siuko, nelospaikalla on Kortesma. Ja tuo Kortesman laite on ollut myrkyvä, siitä olen aikaisemmin tänään. Jalonen vitospaikalla, näin kutospaikalla. Kutospaikalla on Tukanen ja missä se on sitten Saarinen. Saarinen heitti valkoisen pyyhkeen kehään ja näin on laulut laulettu. Kalusto sanoo työsopimuksen irti. Tai Uusiaio on vakavasti otettava kuljettaja, kun mennään A-finaaliin. Muun muassa SM-mitallisti Kotkan SM-missä tuossa muutama vuosi takaperin. Ja näin ollaan A-finaalissa, Pertta-finaaliin Hakola. C-finaaliin menee Siuko, sijoituserä kakkoseen Kortesmaa ja sijoituserä ykköseen Jari Jalonen. Lähtökohta.